tavallaan se lääkärin työ parhaimmillaan näyttäytyy just siellä, että kun mikään inhimillinen ei ole vierasta, kun sä tapaat ihan kaikkea. Ja siellähän voi tulla ihan siis mitä vaan vastaan. Ja et mä ajattelen, että se on ammatillisesti hurjan rikasta. Olen lääkäri, jonka potilas on sairaala. Mulla on tärkeää kehittäminen. Monipuolisuus, yllättävyys, yhteisöllisyys. Kyllä tämä on tämmöistä mestarikisällitouhua, jos ajattelee apulaislääkärin näkökulmasta, että työssä opitaan hyvin paljon. Se on se tärkein ominaisuus, on se, että oli miten oli, niin aina täytyy toimia potilaan parhaaksi. No niin on, ylivoimaisesti. Tervetuloa töihin. Exotec.